Eetu Mäki, hieno voitto Tutosta 3-2 lukemin sun mieltä matsista. No oli kyllä hyvä matsi meiltä, että kaksi eka erää hyökättiin hyvin ja sitten pika erää niin puolustettiin tosi tiiviisti ja kaikki heittäytyi peliin mukaan siinä ja taisteltiin hyvää voittoa. No sulla maali tänään, kerro vähän siitä. No siinä tuli kiekko sitä keskellä kaikkein läpi ja sitten vähän silmät kiinni painoin niin paljon kuin käsistä lähtee sinne. Hyvä, että tällä kertaa on. No sä pelaat hienoa tulevaisuus kautta. Miltä se tuntuu pelaa näitä miesten pelejä? No ihan hyvältä on tuntunut tähän asti. Että vielä totta kai pystyy parantamaan tietyissä asioissa. Mutta hyvältä on kyllä tuntunut. No, toinen voitto nyt putkeen. Millaisessa fiiliksessä joukko tällä hetkellä on? No, on kyllä tosi hyvä fiilis on joukkoissa. Nämä kaksi voittoa on kyllä tehnyt tosi hyvää tälle. Ja nyt ollaan kovassa nousussa. Jontte, voitto 3-2 Tutosta. Kuinka hyvältä maistuu voitto? No hyvältä, varsinkin kun ainakin itsellä on ollut aika paljon kränää ton joukkojen kanssa ympäri vuosia. Ja varsinkin nyt tekin oli tuohon loppuun pientä kähinää, niin on se aina kiva voittaa. No sulle maali ja muutenkin taas pirteä esitys. Kerro vähän siitä maalista. No ei, siinä taisi katkea keskialueella peliä ja päästiin kääntää 3-2. Ja Mäki ja Villanen toimitti kiekan tolpille ja mä siivosin sisään. No hypänyt nyt centeriksi tohon noin, miltä se keskikaistan pelaaminen tuntuu? Tuttuu touhuu. Mä oon pelannut junnuista aina siihen liigaporteille asti, niin se on ihan tuttu. No kaksi voittoa nyt putkeen. Millaisessa formussa joukkue tällä hetkellä? No iloinen sä ainakin vapautuneempi, että todella hyvä fiilis on kopis, että ei voi laittaa vastaan. Kiitos. Kiitos.